Näänköhän mä saatana? Mulle ei... oot tota... laseja ollenkaan, niin... mitenköhän mä... ton hoitaisin? Otetaan toi kahvi tosta. Kahvi tosta noin. Tää on semmonen yksi. Tää on oikeesti aika sellaista... neljä. Mun pitäis keksii tähän joku hylly. Mä en tiedä mistä puunpalasista mä sen siihen löisin. Kun sen ei tarvi olla mikään... sen ei tarvi olla mikään viimeisen päälle hieno. Ja taas sinne jäi vähän kahvia tilkaa pohjalle. Kun ei oo sitä lavuaaria nyt, niin en mä jaksa. Kyllä se menee siellä seassa. Hitto, kun sais aina keittää sen oikeen määrän. Kaksi isoa kuppia sais. Kaksi isoa kuppia kaadetaas tonne. Noin. Ihan hyvät kahvit siitä tulee, vaikka siellä onkin se edellinen jemmassa. Kun ei oo sitä lavuaaria, saatana. Ei oo nyt varaa. Vittu, toikin loppu. Ei saa enää kalsiumia. Eikä D-vitamiinia. Meinaa... nää meikäläisen ruokavaliot on sellaisia, että pitäisi olla kyllä sitä vitamiinia. Pumpusta on alkanut ottaa niin kuin vähän silleen heikottamaan. Ja kyllä se saattaa se nouta ja viikaten mies saattaa tulla ihan pikaa. No, johan tässä on tätä maailmaa katseltu niin pitkään, että tota, katsotaan nyt. Mähän on siellä jossain sairaalan jonossa, mutta kyllä se tiedetään, että sinne jonoon kun joutuu, niin vittu henki lähtee. Kohta saa tosissaan sitä kahvia, mä otan tosta vähän näkkileipää. Oi vittu, tipahti. Tonne nyt saatana. Kossaan sitä kahvia. Onhan kiva, että... Rontti väistäs vähän. Oho. Kahvia tippu. Missähän mun silmälasit muuten menee? Tuolla. Kyllä mä jotenkuten vielä näen ilman laseja, mutta en mä kyllä... nettiä mä en perkele näe. On mennyt niin. Ankeeks tää elämä kyllä täällä? Tosi ankeeks on mennyt. Mitään ei enää tahdon nähdä. Meille tuli lukukuittaus, mutta ei tullut kommenttia, saatana. Kun en tiedä tämän kaverin systeemistä, tuleeko sieltä lukukuittaus huvikseenkin. Vois olettaa, että ei, mutta mä vittu ottaa riskiä. Oho. Tästä se päivä taas, kuulkaas, lähtee. Tästä se taas, kuulkaa, lähtee liikenteeseen. On se hyvää vettä tuo lähdevesi, voi vittu oikeesti ihminen. Te ette tiedäkään, miten kaupunkilaiset te olette vieraantunut tästä. Tästä kuka. Normi ihmisen elämästä. Joo. Kohta saa kahvia. Oikeesti tää on taas niin ihanaa, että...
niin ihanaa saada sitä kahvia. Jaahas, päivän hienoja parannamme palvelua. Danske Bank lopettaa kassapalvelut 3 konttorissa. Ja syynä on käteisnostojen väheneminen konttoreissa. Kokkola, Raaha ja Ylivi. Mutta vittu, siihenhän nää just haluaa saatana tän homman, että et hommatkaa korttia ja sun muuta. Diabetes tulee muuten kalliiksi. 87 miljoonaa euroa on mennyt diabeteslääkkeiden korvauksia. Ja mitä enemmän opiskelijat joutuu syömään sitä makarylliä ja tollasta, niin koko ajan toi tilanne vaan pahenee. Sauli Niinistöstä tulee postimerkki. Olisikohan tämä jo se postimerkki, mistä oliko se nyt Toni Halme vai mikä helvetti, edesmennyt kansanedustaja, totesi, että postimerkki vaan ahteriin ja menemään. Olisiko tämä nyt jo sellainen postimerkki, millä tämä toteutuu? En tiedä. Kyllä täällä on joku muuten kommentoinut tuutista. Tämäkin ongelma on täysin valtionhallinnon itse kehittelemä sillä, että hyvä ja terveellinen ruokavalio on tehty valtion toimesta niin kalliiksi, että vähävaraisilla ja kohtapuoli jopa normaalituloisilla ei siihen enää ole varaa. Mutta nälkä kun on jokaisella, niin sitten syödään lompakon mukaan. Sehän tarkoittaa juurikin näitä höttömättöjä, joiden ravintosisältö on pyöreät nolla, mutta diabetesta aiheuttavia keinotekoisia sokereita ja turhia kaloreita täynnä. Kyllä, näin se menee. Kyllä Pekka Puska tietää. Mikähän salaliitto tuollakin on takana? Varmaan on isoissa pyöreissä pöydissä päätetty näin, että lääkeyhtiö pääsis rahastamaan. Siitähän tämä kysymys vaan on. Ja sitten toi lääkeyhtiöiden tyyli rahastaa. Niin. On sellaista. Sitten täällä sanotaan, että ylipainoisia diabeetikkoja pitäisi vaatia laihduttamaan. Tai lääkkeet tulisi maksaa omasta kukkarosta. Kyllä se ihan hyvä olisi saada toi paino pois, mutta en itse siihen kykene. Tällaisessa paskamaailmassa ei ole enää tahdonvoimaa juuri mihinkään kuin viinan juomiseen. Rontti väistäisi vähän. Onneksi Rontti saa nyt sentään kunnon ruokaa vielä kuitenkin, että tai kunnon ja kunnon ruokaa. Mun mielestä toi jahtiet vahti on ollut kyllä hyvää. Nyt sitä kahvia sieltä tipahtaa. Kahvia sieltä tipahtaa. Mennään tänne. Mennään nyt sitten nauttimaan tämä aamukahvi. Nauttikaa tekin aamukahvi. Pasi Viherahon videoita seuraten. Näin teillä lähtee päivä oikein hienosti käyntiin.
Luulisin näin.